Se alkaa tästä meidän salon kulmalta ja Leipäsen pyörä on tässä heti nähtävillä. Ja seuraavaksi matkaa eteenpäin. Tässä näemme Vapauden kadun. Menemme Vesijärven katua pitkin ja käännymme Aleksanterin kadulle. Kas tästä seuraa, joo, juuri tästä näin. Ja tässä on vielä makkarakoju ja Saint Louis liike. Rosso meni siinä, ei näitä jaksa katsoa. Seurahuone. Seuraavaksi Riihellä Veramoda, jonka jälkeen Jack Jones ja kuuluisa Lanon aukio, joka on teidän paikka. Ja jatkamme matkaa eteenpäin ja saavumme torille. Torilla on tällä hetkellä melko hiljaista. En tiedä miksi onhan sen täällä lauantai-ilta. Ja menemme eteenpäin. Seuraavaksi saavumme en tiedä mihin vitun linja-auto. Saatana. Noniin. Ja tässä meillä on Sampon talo. Jatkamme hieman eteenpäin. Näin. Joo. Vielä mennään näin. Se on eräliike. Se nyt ei ketään kiinnosta pätkääkään joku hotelli. En tiedä mikä. Mennään vielä vähän. Joo, upea täplä. Ja jatketaan matkaa. Ja tänään on valot. Joudumme pysähtymään hetkeksi. Arvon matkustajat, hieman hetken kuluttua jatkamme. Kuvataan välillä kuskia sekä apukuskia. Kas apukuskillakin on kamera. Siirrytäänpä hänen kameraan. Ja jatkamme matkaa kohti. En tiedä mihinkään, joo. Linja-autoasema jää meille oikealle puolelle. Sen näemme tässä hetken kuluttaa. Ootas kun apukuskimme kääntää. Ei käännäkään kameraa. Voi perkele sentään. Jäi nyt sekin näkemättä. No mutta jatkamme Pikku-Vesijärven suuntaan. Pikku-Vesijärvi on Vesijärvestä pienempi. Se on halmukaisesti näin. Jonka jälkeen en tiedä taas mihin mennään. Jonkun vitsi voisin tässä välissä muljasta, mutta kun en tiedä yhtään vitsiä. Tai no tiedä, mutta ne on niin huonoja, niin ei niitä voi kertoa. Joo, tästä liikenneympyrästä käymme oikealle näin. Ja menemme hiukan matkaa tässä Pikku-Vesijärven vierellä. Karirannan kesäteatteria myös vasemmalle hetkisen kuluttua. Voi hitto kun on huono kuva. Ei näy kuin mustaa. Erittäin harmillista. Olisi ollut niin hieno nähdä tarkemmin. Tällä tiellähän on selkeästi töyssiä. Mennäänpäs tästä töyssystä. Joo, no. Ei se nyt niin kauheeta. Joo. Ja jatketaan matkaa suoraan eteenpäin. Tässä vasemmalla näemme tällaisia, sanoisimmeko, miljonäärille tehtyjä taloja, joissa varmasti on neliöitä, vaikka muille jakaa. Verran näitä töyssiä. No, joo, mennään eteenpäin vaan, että kyllä tää on tylsää tää touhunerkilessä. Mennääs nyt vähän täsemmin, joo. Joo, eteenpäin päästään tähän risteykseen, mistä kohta käännymme vasemmalle. Juu, tuolla tuo papu menee. Käännämme vasemmalle ja taas vasemmalle. Lähdemme kohti Sibelius-taloa. Sibelius-talohan on hieno lahtelainen nähtävyys jo sinänsä rumana rakennuksena. Sehän on kuin akvaario. Ei tarvitse täyttää kuin
nopeasti paikan päälle. Ei ku hitto, sinähän on moottoripyörä. Ei ku siis koonteli. No vituutteli. Eteenpäin vaan. Siinä meillä kuski jossain ei näy jotain. No nyt näkyy vähän kasvanpiirteitä jo. Ja siellä joku liike. Hitto, meitä se kiinnostaa. No siellä näkyy tämä ruma Sibelius. No ei nyt, älä. No niin, joo. Kukaan pösilö se oli. Ja tässä meillä näkyy rumaakin rumempi Sibelius-talo. Ei, akvaario. Akvaario on aika rumaa, ellen sanoisi. Tässä vanhaa tehdasaluetta, johon rakennus on aikoinaan liitetty yhteen. Kaspakuken puistieltä hieno juttu. Jatkamme eteenpäin. Kohtaan vasemmalla uusi Spar-kauppa. Edessäpäin näemme ehkä hieman oudon kokkomaisen niin sanotun taideteoksen. Juuri on siinä keskellä näkyy. Joo, poliisit. Joo, siinä näkyy ruumarakennus. Taideteos heittomerkeissä. Ja jatkamme matkaa kohti Mukkulaa. Mukkulassa oli juuri hetki sitten Summer Up-tapahtuma, jossa itsekin olin osallisena katsomassa paikan päällä. Joo, jos minä tästä nyt lopettaisin, kun Mukkulassa ei nyt ole mitään nähtävää enää. Sehän loppui se keikat jo hetkinen sitten. Itse asiassa enemmänkin kuin hetkinen sitten. Joten minä nyt taidan tämän lähetyksen päättää tähän, että ei muuta kuin hyvää yötä ja hei!